Kävin hakemaan aamupala pöytään vähän paprikaa, persiljaa ja sinappisalaattia ja sitten tavallista lehtisalaattia. Laitan nyt aamupalaa vaan mulle, kun kello on vasta 5 aamulla, niin muut nukkuu vielä. Kun muut nukkuu, niin tää on aina sitä mun omaa aikaa, niin mä kirjoitan nyt ylös tänne mun kirjaan näitä rohtoja, mitä mä käytän niin kuin noista meidän pihan kasveista. Mä kirjoitan tähän nokkosveden ohjeen. Nyt ei mene enää kauan, niin Dennis herää töihin ja sitten me juodaan vielä yhdessä aina toiset kahvit, mutta mä kaipaan aina aamusta sen pienen hetken, että mä saisin olla ihan yksin. Mä oon aina tykännyt tosi paljon sienestä ja tykkään myös syödä sieniä, niin mä olin niin iloinen, kun tänään löytyi tämän vuoden ensimmäiset kantarellit.
Mä haluan kertoa teille, kun mä ostin antiikkimessulta tämmöisen vanhan kehyksen ja se kuulema kummittelee. Ja nyt siinä näkyy tollai hennosti miehen kasvot. Mä näytän teille, miltä tää näyttää täältä sisältä. Tästä on tullut nyt tämmönen hauska tarina, että meillä olisi täällä nyt kummitteleva kehys. Noin siinä näkyy vähän. Ja täällä ei ole mitään alla, mitään valokuvaa eikä mitään. Ja tää on aika jännä, että se ei näy täällä toisella puolella ollenkaan. Ja se välillä näkyy vahvemmin ja välillä heikommin. Jos se niin kuin ihan järjellä ajattelee, niin se varmasti on joku auringon polttama valokuvasta tai jostain. Mutta musta se oli aika hauska tarina, niin mun piti esitellä teillekin se täällä. Mä oon kyllä nyt pistänyt sen varmuuden vuoksi, että mä en pidä sitä kuitenkaan missään makuhuoneessa, että se on meillä tässä ruokailutilassa. Ihan vaan varmuuden vuoksi, vaikka en mä ehkä siihen usko, että se nyt oikeasti meitä kummittelee täällä, mutta tää oli mun mielestä tosi kaunis kehys muuten. Aina siitä puuttuu pari pientä palaa, mutta ei se niin häiritse, se on mun mielestä tosi kaunis muuten. Meillä on nyt täällä tavaraa joka paikassa ympäriinsä jouduttu laittamaan, koska meillä kävi niin, että meillä on yläkerrassa myös yksi kylpyhuone ja Hugo oli siellä kylpyhuoneessa ja sitten Albert huomasi samaan aikaan, että alakerran yhdestä makuuhuoneen kattopaneelien välistä tiputtaa vähän vettä. No tietenkin suihku heti sammutettiin ja sitten me soitettiin putkimies paikalle ja sitten se sanoi, että no, tämä pitää niin kun avata tämä katto, että nähdään niin kun ne putket, mitkä siellä välissä on, että nähdään mistä vuotokohta on. No sitten me purettiin kattopaneelia, otettiin sieltä esiin sen verran kuin voidaan ja sitten laskettiin vähän vettä ylhäältä, ei tullut mitään, sitten laskettiin enemmän, annettiin tunnin valua, melkein vesi yläkerran suihkussa, eikä näy mitään vuotokohtaa. Se on nyt jäänyt mysteeriksi vähän, että mistä se vesi tuli. Mutta meillä maanantaina on tulossa nyt sitten vakuutusyhtiön lähettämä kosteustarkastaja, niin ehkä se osaa sitten selvittää, että mistä se vesi on tullut ja mitä. Siellä oli siis välikatossa ihan kuivaa purua ja kuivia sanomalehtiä, että siellä ei tuntunut olevan niin kuin mikään märkää. Mutta siellä on kuitenkin jostain tullut vettä, koska se on tullut sieltä paneelin läpi ihan selkeästi, sieltä tuli ja tuli matollekin. Niin sieltä on tullut jostain, mutta sitten jos siellä on kaikki ollut niin rutikuivaa, niin se on luultavasti heti sitten kuivunut, koska me ei vielä seuraavan päivänä avattu sitä, vasta sitten seuraavana päivänä avattiin se. Niin se on ilmeisesti sitten ehtinyt kuivua siellä välikatossa, mutta mysteeri, mistä se vesi on sinne tullut. Tietenkin automaattisesti ajatteli, kun oli suihku päällä ja niin kuin samanaikaisesti, että se on tullut sieltä, mutta kun ei näy mitään vuotokohtaa, en tiedä mitä nyt sitten tehdään. Mun pitää näyttää teille se katto. Tässä nyt on sitä purettua kattoa ja siellä näkyy vähän vielä tuommoista villaa tuolta, mutta kaikki oli siis ihan rutikuivaa. Ei näkynyt mitään, sieltä tuli siis tosi paljon purua, mutta kaikki oli kuivaa. Mä muuten ostin myös tämmöiset vanhat, nämä on niin kuin pienon valot ollut ennen, niin ostin, nämä voi laittaa seinään. Nämä tulee niin lähelle seinää, että mä kyllä käytän näissä varmasti LED-kynttilöitä. Mutta mä en oikein päättänyt vielä, että mihin mä laitan. Olisi ihan kiva jossain pöydän yläpuolella tai sitten oviaukon molemmin puolin tai jossain jonkun hyllyn vieressä tai mä en ole ihan varma. Mietin just tuossa huoneessa, missä on ollut ennen mun askartelupöytä ja vähän semmoinen niin kuin leikkiaskarteluhuone, niin että sinne voisi sopia, kun mä oon suunnitellut, että mä laittaisin sinne jonkun tumman vähän tämmöisen vanhan kirjastotyyppisen niin kuin sopivan tapetin, että olisi vaikka joku tumman viinin punainen tai tumman ruskea tai joku semmonen. Mä oon etsinyt nyt varmaan vuoden sinne tapettia, mutta mä en ole löytänyt sopivaa. Yksi oli tosi kaunis, mutta siinä oli yksityiskohdat kullalla ja se oli vähän liian ehkä pramee mun makuun, että mä haluan ehkä vähän semmoista hillitympää. Niin nyt me yritetään metsästää siihen sopivaa tapettia. Enkä mä tiedä miten nopeasti me saadaan niin kuin laittaa kuntoon, että jos siellä onkin laajempi kosteusvaurio tai että siinä on mennyt enemmän vettä, niin sittenhän pitää avaa enemmän ja niin, mutta maanantaina ollaan jo viisaampia, kun se kosteustarkastaja käy, niin sitten tietää, että miten laaja toi on toi ongelma tuolla ja saadaanko ruveta laittaa paikkoja kiinni vai pitääkö vielä tehdä jotain, niin sitten sit tietää, että miten nopeasti saan ton kuntoon, mutta nämä voisi sopia sinnekin sitten. Sinne askarteluhuoneen tyyliin, kun se on just semmoinen vähän Dark Academy, semmoinen kirjastohuonemainen tuo meidän askarteluhuone, niin ne olisi kyllä kivat sielläkin. Mä luulen, että mä tämän kehyksenkin laitan sinne. Ja mä en edes halua laittaa tähän nyt mitään kuvaa. Musta se on jännä ja kiva näin
mä en peitä sitä millään kuvalla.